markkinoinnin tulevaisuutta ei kovin pitkälle kannata edes yrittää ennustaa, mutta lähivuosien osalta on selvää, että väsytystaktiikan, jota myös nimellä remarketing kutsutaan, hyödyntäminen tulee olemaan koko ajan vaikeampaa. Tämä tarkoittaa, että viestin on osuttava kohteeseensa aiempaa tarkemmin, ja mitä paremmin me tunnemme kohderyhmämme, heidän ongelmansa, haaveensa, arvonsa, pelkonsa ja niin edelleen, sitä parempi tuo osumatarkkuus on. Kun uskot tietäväsi, mitä markkinointisi kohde miettii työviikon päätteeksi saunan lauteilla, alat olla lähellä. Linkin takaa löydät tuoreen Bluegien ja Bronxcastin, joissa tätä luuta on kaluttu syvemmin ja useasta eri suunnasta. Siis klikaten piste. Huomiseen. Ha, ja sehän onkin muuten torstai, hernekeitto ja Ruukien uutiskirjapäivä. Senkin voit tilata edellä mainitun painikkeen takaa. Ruuki Tips of the Day on viestintätoimisto Ruukien Communications Oyn päivittäneet videovinkki. Tipit saattavat antaa ajattelemisen aihetta. Takeita siitä emme kuitenkaan anna. That's right!